Jumalan armoa ja rauhaa koko paikalla olevalle seurakunnalle. Ja olemme vuoden ensimmäisessä ehtoollistilaisuudessa ja se on näin, että emme koskaan voi tietää, mitä aina uusi tuleva vuosi tuo tullessaan. Se ei aina tuo välttämättä niitä miellyttäviäkään asioita meille. Ja näin ollen on aina hyvä, että ne asiat Jumalan kanssa on kunnossa. Meillä on tänään tässä ehtoollistilaisuudessa Kyösti ja Kaisa Erkinkorpi mukana. Eiköhän me kuitenkin heidät oteta vastaan tässä ihan käteen taputuksin. Ja tervetuloa toivotukset sitä kautta. Kaisa nousi sieltä sinäkin ylös, niin ihmiset näkee. Millainen on tämä Kyöstin parempi puolisko? Kyösti tulee tässä tilaisuudessa sitten julistamaan Jumalan sanaa. Tervetuloa myöskin sinne netin ääreen, sinä, joka sitten jossain vaiheessa katselet tätä tilaisuutta ja kuuntelet saarnaa. Saakoon tämä ehtoollistilaisuus täältä Salem temppeliltä olla sellainen, joka koskettaa myöskin sinun sisäistä maailmaasi. Yeah.
Mutta ennen kuin annan tuolle Kyrstille tässä puheenvuoron ja lasken sinut tänne saarnapönttöön, niin sellaisen muiston tuosta Kyrstistä kerron. Olin Salmissa vuonna 1997 Helsingissä menossa kasteelle ja sekin tapahtui hiukan yllättäen. Ja siellä oli, tulin vankilalähetyspäivillä Espoon helluntaiseurakunnassa edellisenä syksynä uskoon ja sain sitten, pääsin karismakodille ja sain karismakodilta sitten lomaan, viikonloppulomaan ja tulin Saalemiin. Sielläkin oli vankilalähetyspäivät ja olin tuon kasteasian edessä jo ollut pitkään ja se piti hoitua Espoon helluntaiseurakunnassa, mutta eräs työntekijä karismakodilta ei sitten saanut Mikkosen Raunoa, joka oli siihen aikaan Espoon helluntaiseurakunnan paimennin kiinni. Ja huomasin siellä ohjelmasta, hyvänen aika, täällähän on sunnuntaina ehtoollistilaisuus. Ja vielä tuossa kokouksessa sitten, kokouksen johtaja sunnuntaina ilmoitti, että jos haluat, niin voit tulla ehtoolliselle, ketä olet, tai kasteelle, ketä olet tuon kasteasian edessä. Ja näinpä menin juttelemaan ja Helsingin rautatieaseman asematunnelissa oli vielä siihen aikaan paljon kaikenlaisia vaatemyymälöitä ja sieltä kävin alusvaate kerran ostamassa kuivan ja sitten astuin Saalemin ovista sisälle ja Kyösti oli johtamassa ne tilaisuudet ja Kyösti johti sitäkin osiota, kun sitten siinä meitä meni useampi kasteelle ja jokainen antoi tuon kastetodistuksensa ja minä siinä vähän intouduin sitten puhumaan vähän reilummanlaisesti ja Kyösti siinä pukkaili mua jo vähän, että nyt lopeta. Ja oltiin sitten jo käyty vaihtamaan, tai oltiin menty vaihtamaan vaatteet ja kaikki Kyösti oli jatkanut sitten sitä tilaisuutta siinä ja sanonut sitten, että oli Karjaakin pakko vähän tuossa pökkiä kylkeen, että olisi kohta pitänyt teille tunnin saarnan ja näistä miehistä tulee monta kertaa hyviä saarnamiehiä. Ja tuossa todettiin Kyöstin kanssa, että tässä ollaan sitä hyvästä, en tiedä, Jeesus on hyvä, mutta saarnata tässä on saatu 20 vuotta niillä eväillä. Joten Kyösti näillä tervetuloa toivotuksilla, niin ole hyvä. Kiitoksia Kari ja Arja Korhonen lämpimästä kutsusta ja vastaanotoista. Oli ilo ajella tuosta nurkan takaa Kuopiosta tänne tätä talvista polkua ja katsella Jumalan luomaa kaunista luontoa. Kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa ja iankaikkisuuden hän on pannut meidän sydämiimme, että etsisimme Herraa silloin, kun hänet löytää voitaisiin. Ja hän on läsnä tänään päivähetkenä tässä tilaisuudessa. Täytyy pari kohtaliaisuutta vielä Karille mainita, että muistan niitä aikoja, jolloin Helsingin Salem-seurakunta aloitti ympäristötyötä tekemään Kontulassa, jolloin seurakunnassa oli Veikko Pekki-niminen saarnamies ja me evankelistat sitten olimme innokkaita aina menemään teille kaduille ja aitovarsille viemään Jumalan evankeliumia. Kontula, pahamainen liitosalue, niin siellä syntyi sitten herätystä, ihmisiä tuli uskoon. Perustimme sinne rukouspiirin. Myöhemmin sitten aloitimme 90-luvun alussa Suur-Espoon alueella Leppävaarassa, jotka ovat suuria asutuskeskuksia. Aloitimme siellä evankeliumistyöt ja myöhemmin sitten seurakuntamme toinen paimen meidän seurakuntaneuvoston tilaisuudessa kertoi, että hän sai sydämelleen, että pääsisikö hän tuonne Leppävaaraan päätoimiseksi työntekijäksi. Ja niin Mauri Venemies sitten siirtyi Leppävaaran työhön. Siellä ei ollut myöskään minkäänlaisia rukoushuoneita siihen aikaan, että kokoonnuimme erilaisissa paikoissa. Mutta tänä päivänä Kontulassa on yli 400 hengen helluntaiseurakunta Leppävaarassa, jossa Kari palveli monta vuotta. Siellä yhdessä saimme julistaa Jumalan evankeliumia. Sielläkin on parin sadan hengen helluntaiseurakunta. Olen ollut näkemässä, kuinka
Jumala on väkevästi rakasta veljeni käyttänyt. Hän on saanut johdatella monia uskon tielle, ollut monien rinnalla kulkijana. Ja te olette saaneet hänet sitten tänne Tohmajärvelle. Tapasimme syyspäivillä Turussa ja siellä sitten rupattelimme menneitä. Mukavahan välillä katsella menneisyyteenkin, tehdä sellaista inventaariota. Se on latinaksi inveneerias, ette aikaisemmin tiennyt, nyt tiedät, eikö niin? Eikö ole hieno sanoa? Eli se tarkoittaa yhteenvetoa ja laskelmointia, katsoa vähän peilistä taaksepäin, mutta ennen kaikkea sen tulisi opettaa meitä katsomaan luottaen uskossa eteenpäin. Ja Jumala sanassaan on sanonut, että hän on valmistanut meille tien, raivannut tietä eteenpäin, jota meidän tulee kulkea. Ja tällä tavalla ei ole syytä jäädä koko ajan katsomaan siihen peruutuspeiliin. Silloin tällöin voi vähän vilkaista, kuten tuolla liikenteessä liikkuessaan. Mutta mieluummin katse suunnattuna eteenpäin. Ilo nähdä teitä, ystävät, tässä rukoushuoneessa. Minä muistan niitä aikoja, kun vuosikymmeniä sitten, vai oliko vuosisatoja sitten, ensimmäisiä kertoja kävin Tohmajärvellä. Asuimme vielä silloin Ruotsin puolella Kaisan kanssa ja kokoonnuimme jossakin koulujen saleissa. Ja silloin oli ihmisiä liikkeellä ja jopa joitakin ihmisiä tuli uskoon ja oppivat tuntemaan Jeesuksen Kristuksen. Muistan niitä aikoja, kun tämä rukoushuone rakennettiin ja täälläkin oli hyvää toimia. Ja sitten myöhemmin 90-luvun alussa Jumala kutsui minut jo vuonna 1988 Neuvostoliiton aikana viemään Neuvostoliittoon Raamattuja. Ja kun olen oikeusministeriön, sanoisinko semmoinen erikoislemmikki, minulla on erikoispaperit, puoli diplomaatti, viisumit Venäjälle, niin veimme Raamattuja Wärtsilän tullin kautta. Meillä oli 10 000 Raamattua, KGB-eversti oli vastaanottamassa ja me menimme sieltä Green Card eli vihreää linjaa pitkin. Siinä seisoi paljon suomalaisia sitten jonossa, passi jonossa ja huusivat, että minkä takia nuo pääsee tuolta suoraan menemään ilman passijonoa, niin minä huusin, että me olemme Jumalan asialla, meillä on Raamattuja. Ymmärrätkö, ystäväni, tämän tapahtumaan aika janaa? Siihen aikaan istui vielä Neuvostoliiton vankiloissa pastoreita uskonsa tähden tuomittuina, kun me veimme KGB:n kautta salaisen poliisin suojeluksessa veimme pyhää Raamattuja Neuvostoliittoon. Se on järkeenkäymätön asia, mutta Jumala antoi tällaisia mahdollisuuksia. Ja myöhemmin sitten kuljimme täältä Wärtsilän kautta 90-luvun alkupuoliskolla. Minä kuljin melkein 5 vuoden ajan, joka kuukausi 1 viikon ajan tuolla Karjalan puolella. Ja julistimme evankeliumia jokaisessa Karjalan vankilassa, jokaisessa Karjalan sairaalassa, jokaisessa Karjalan lastenkodissa. Me veimme heille Jumalan armon evankeliumia. Veimme myöskin ruokatarvikkeita, veimme lääkkeitä ja niin edelleen. Toimimme silloin hyvinkin ahkerasti Jumalan evankeliumin työssä. Olimme silloin innokkaita, oli intoa, vähemmän taitoa, mutta nyt on enemmän taitoa, mutta vähemmän intoa. Ystävät, kalliit täällä Tohmajärvellä, antakoon Herra teille uskon näkyä. Uskon näkyä. Sellaisen näkökyvyn, jotta sinä näet hengen silmillä taivaan rantojen tuolle puolen ja kuulet jo taivaan rantojen
kautta kumun, ikään kuin Jumalan vankkurit ovat liikkeellä. Me elämme sellaista aikaa, jolloin tulee tapahtumaan sellaisia ihmettekoja kuin Raamatun alkuaikoina Kristuksen tullessa pimeyden keskelle. Me tulemme lopun aikoina näkemään näitä. Minä voisin kertoa sinulle lukemattoman määrän se niin järkeen käymättömiä Jumalan ihmettekoja, että tämä päivä ei siihen riittäisi. Olen saanut 38 saarnavuoteni aikana kokea ja nähdä Jumalan suuria tekoja. Kiitos ystävät teille täällä Tohmajärvellä, jotka majoititte minua ja ryhmääni, kun menimme aina Karjalaan. Ja tuossa kun Tuula, oletko vielä Ollikainen? Et ole, mutta olit silloin. Niin tiedätkö, minä en ole koskaan ollut toisille uskoville kateellinen, mutta muuten vähän ottaa pattiin. Niin, silloin jo katos, silloin nuoruudessa, kun kuulin Tuulan soittavan ja laulavan, niin ajattelin, että miksi Jumala ei ole minulle antanut tuollaisia lahjoja. Ihailin hänen lauluaan ja hänen soittoaan. Olimme silloin vähän nuorempia. Ja sitten kun Herra kutsui minut evankeliumin jaloon työhön Tukholman Philadelphia-kirkosta, minut kutsuttiin Helsingin Saalem-seurakuntaan vuonna 1982. Istuin siellä, sitten otin turvamiehen mukaani, kun olen vähän tällainen ujonpuolinen nuori mies, niin kuin huomaat. Niin otin turvamiehen, erään romanimiehen mukaani, Voitto Eekin, jonka nuoruuden ystävä olen ja olen vieläkin. Niin istuimme siellä Saalemin lavalla ja siihen aikaan oli Niilo Ylivainion toiminnan kautta valtava herätys Suomessa. Saalem-seurakuntaan mahtuu 1630 istujaa. Ja se sali oli ääriään myöten täynnä, kun minut oli pyydetty sinne todistamaan elämäni muutoksesta. Niin siinä istuimme Voittoveljen kanssa siinä lavalla vierekkäin ja sitten istui näitä hienoja pappeja ja lukkareita siinä meidän vieressämme ja kuorolaisia. Niin minähän innostuin myöskin laulamaan siinä lavalla. Koska sydämen kyllyydestä, tiedätkö, suu myöskin puhuu ja laulaa. Ja minä lauloin kovalla äänellä. Niin Voitto, joka oli sivistynyt mies ja on vieläkin, niin otti minua hihasta kiinni ja kuiskasi korvaani ja sanoi, Kyösti, sovitaan, että minä hoidan laulamisen, hoida sinä puhuminen. Ja tällä tavalla Jumala on antanut meille itse kullekin, sinulle ja minulle, niitä tiettyjä lahjoja ja taipumuksia, joilla voimme palvella elävää Jumalaa hengen uudessa olotilassa. Eikä kirjaimen vanhassa ja kuolettavassa, vaan hengen uudessa olotilassa. No niin, ystävät, me elämme tänä päivänä loppiaisen aikaa, joka tarkoittaa kirkkohistoriassa sitä, että tätä loppiaispyhien aikaa vietetään kolmen viisaan Itämaan tietäjän muistopäiväksi, järjestettynä muistopäivänä, kun he kävivät Jeesus lapsen luona Betlehemissä ja sitten myöhemmin lähtivät omalle maalleen. Minun tekisi mieli vähän tähän alustavasti puhua ihan tältä meidän inhimilliseltä ihmistason puolelta ennen kuin menen tähän historialliseen vaiheeseen. Haluan kertoa sinulle hieman historiaa taustasta, ketä olivat nämä kolme viisasta miestä. Näin historiaa ja perimätieto kertoo, että heitä oli kolme, mutta tarkemmat perimätiedot kertovat, että heillä oli suuri
delegaatio, heillä oli palvelijoita, heillä oli saattue. He kulkivat Irakista 4 kuukautta seuraten tähteä, joka opasti heitä pitkin erämaa taivalta kohden Betlehemiä. Mutta hetken kuluttua siihen. Tämä on suurta Jumalan armoa, että me saamme tänä päivänä viettää vapaassa maassa vapaasti loppiaista. Ja nyt haluaisin puhua sinulle lyhyesti Jumalan armosta. Jumalan armon käsittäminen ja ymmärtäminen antaa niin yksilöihmiselle kuin koko seurakuntaväelle yliluonnollisen levon, rauhan sydämeen ja luottamuksen Jumalaan. Siis Jumalan armo. Ei Jumalan lain säädökset ja sellainen uskon suorittaminen ei pysty sitä tekemään, vaan armon syvä kokeminen. Kun meillä itse kullakin alkaa levottomuus ja epävarmuus ja tunto omasta huoneudosta saamaan valtaa, niin sanon sinulle ystäväni, että kaiken tällaisen kokemuksenkin yllä kaikuu Jumalan rakkaus Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on vapaaehtoisesti sovittanut ristinpuulla meidän syntimme. Maksanut sinusta kalliin hinnan. Hän rakastaa sinua sittenkin, vaikka me olemme välillä pahoja, välillä huonoja. Välillä olemme pyhiä ja välillä olemme hyviä. Mutta hän rakastaa sittenkin. Moni ihminen olisi jo luovuttanut minunkin kohdallani ja sanonut, ei sinusta mitään tule. Mutta kun Kristus on ottanut huomaansa, hän vie työnsä päätökseen saakka. Hän ei jätä, eikä hän hylkää. Hän taluttaa sinua ja hän taluttaa minua kädestä pitäen oman neuvonsa mukaan. Hän ei revi sinua perässänsä, eikä hän tyrki sinua edellänsä, vaan hän sanoo, Kyösti, minä kuljetan sinua. Ei minun pyhyyteni tähden, vaan minun pahuuteni tähden. Hän on armollinen ja hän on laupias. Jumalan rakkaus ei koskaan muutu. Me muutumme. Aikakaudet muuttuvat. Mutta hän antaa aurinkonsa paistaa niin pahoille kuin hyville. Jumalan rakkaus pysyy aina. Eikö ole merkillistä? Ihmisten rakkaudet syttyvät ja sammuvat ja jättävät tuskaa ja surua jälkeensä. Ihmisten tunteet vaihtelevat. Kokemukset muuttuvat. Uskovien vaelluskin on sitä ja tätä. Horjuvaa, vaivalloista, joskus kipuakin tuottavaa. Tässä Jumalan rakkaudessa on jokaisen ihmisen turvapaikka, ei siten siinä, miten me olemme rakastaneet häntä, vaan siinä, miten hän on rakastanut meitä, ilman meidän
ansioitamme. Meidän syntimme ovat kerta kaikkiaan sovitetut, ja tämä ei ole tapahtunut meidän ansiostamme. Kristus teki sen rakkaudesta ihmiseen. Hän maksoi meidän velkamme. Evankeliumi Matteuksen mukaan täältä toisesta luvusta sanotaan näin. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, siis tämä kuningas on Herodes Suuri, joka myöskin tapatti Betlehemin pienokaisia. Niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin. He sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas, sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Perimätieto kertoo, että näiden tietäjien nimetkin olisivat olleet Kaspar, Melchior ja Balthasar. He asuivat Irakin alueella, nykyisen Irakin alueella. He kuuluivat persialaisiin oppineisiin, tähtitieteilijöihin. Mistä he olivat sitten saaneet tietää, että Betlehemissä, itäisillä mailla jossakin tuolla, syntyy vapahtaja, kuningas? Nimittäin juutalaisia siirtokuntia oli vuosisatojen aikana siirtynyt tänne, myöskin tänne alueelle, Irakin, Persian alueelle, Eufrat-virran varrelle. Ja he olivat Jumalan palveluksissaan myöskin pitäneet jatkuvasti esillä, kuten tänäkin päivänä juutalainen pitää esillä, että Messias tulee ja hänen kuninkuutensa sitten vallitsee. He lähtivät Irakista kamelikaravaaneilla ja kun ajatellaan, että he ottivat sitten mukaansa kultaa, suitsuketta ja mirhamia, niin eikö ole aika merkillinen asia, että kun he tulevat Jerusalemiin 4 kuukauden erämaa taipaleen jälkeen, vaivalloisen matkan jälkeen, he kysyivät, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas. Nyt jos kuningas perheeseen syntyy poika, häntä ei sanota kuninkaaksi, vaan häntä sanotaan prinssiksi, eikö niin? Mistä nämä Itämaan viisaat sanovat, että hän on kuningas? No heillehän oli opetettu siellä juutalaisuudesta tämä Miikan kirjan 5. luvun 1. jae, jonka pohjalta he olivat sitten luottaneet tähän Jumalan ilmoitukseen. Miikan kirjahan sanoo tällä tavalla, mutta sinä Betlehem, Efrata. Tämä Efratas nimi on vanhan testamentin aikainen Juudean Betlehemin nimi. Siellä oli myöskin toinen Betlehem, mutta tässä sanotaan, että Juudean Betlehem. Efrata, joka olet vähäinen olemaan Juudan sukujen joukossa, sinusta minulle tulee se, joka on oleva hallitsija Israelissa, jonka alkuperä on muinaisuudesta ja iankaikkisista ajoista. Tämän he olivat omaksuneet ja ottaneet sitten sisimpäänsä vastaan. Ja he tulevat, ei he kysy, että onko tänne syntynyt. He eivät olleet tällaisella epävarmalla kysymyksellä liikkeellä. Onko tänne syntynyt
juutalaisten kuningas. He sanovat, missä? He etsivät sitä paikkaa, he olivat varmoja siitä, että hän on syntynyt. Ja tämän jälkeen tämä kuningas Herodes, joka oli sairaanloinen tyranni, hän tapatti jopa oman vaimonsa, oman anoppinsa vainoharhaisuudessaan ja kaksi hänen poikaansa. Hän oli hyvin verenhimoinen tyranni, Herodes suuri, vaikka hän rakennutti Jerusalemin temppelin. Hän yritti saada juutalaisten mielisuosion, kun Salomonin temppeli oli hävitetty, niin hän rakennutti sitten tähän paikalle, Salomonin temppelin paikalle, rakennutti Herodeksen suuren temppelin. Ja tämän temppelin käytävillä Jeesus sitten käveli. Niin hän oli jo iäkäs, sairas mies. Hän halusi olla ikään kuin juutalainen juutalaisille, mutta hän oli idumealainen. Hän kuului sekakansasta tulleeseen kansanryhmään ja hänen vaimonsakin oli araabi. Sen vuoksi juutalaiset erityisesti vihasivat häntä, koska Rooman senaatti oli asettanut hänet sinne virkaan. He vihasivat häntä. Ja nyt hän sitten on niin juoni ja kiero, kun hän saa kuulla toisilta temppelipalvelijoilta, että tällaisia miehiä on tullut, kuninkaallisia miehiä sieltä Eufrat-virran varrelta ja kysyy, missä on juutalaisten kuningas. He menevät etsimään häntä. Nyt kun Herodes sen kuuli, hämmästyi hän ja koko Jerusalem hänen kanssansa. Ja olepa nyt tarkkana, kun luetaan tätä, neljäs jae. Ja hän kokosi kaikki kansan ylipapit ja kirjanoppineet ja kyseli heiltä, missä Kristus on syntyvä. Betlehem, leivän kaupunki, leipähuone käännettynä, sijaitsi 8 kilometriä Jerusalemista etelä. Ja nyt ymmärrätkö sinä, että kun nämä kansan ylipapit, kansan kirjanoppineet tiesivät tasan tarkkaan ennustukset, vanhan testamentin ennustukset, missä Kristus tulee syntymään. He kyllä neuvoivat Herodesta kirjoitusten mukaan, mutta eivät viitsineet lähteä 8 kilometriä kävelemään taikka ratsastamaan taikka kantovaunuissa menemään Betlehemiin. He kyllä tiesivät kaiken, mutta he olivat niin välinpitämättömiä. Heillä oli vain sen oman valtansa suojeleminen tärkeintä. Hehän omistivat nämä lammaslaumat, joita temppelissä uhrattiin, ja he keräsivät rahat itselleen. Sen tähden kansa vihasi heitä, koska tällainen korruptio oli aivan maantapa. He sanoivat hänelle, siis he tiesivät, he sanoivat hänelle, Juudean Betlehemissä, sillä näin on kirjoitettu profeetan kautta. Ja nytten he siteeraavat myöskin Herodekselle tätä Miikan kirjan 5. lukua. Ja sinä Betlehem, sinä Juudan seutu, et suinkaan ole vähäisin Juudan ruhtinasten joukossa, sillä sinusta on lähtevä hallitsija, joka kaitsee minun kansani Israelia. Silloin Herodes kutsui salaa tietäjät tykönsä ja tutkisteli heiltä tarkoin, mihin aikaan tähti oli ilmestynyt. Hän halusi saada hyvin tarkan ajankohdan tietoonsa, koska hän tiesi, että nämä miehet tulivat Persiasta Eufrat-virran varrelta, ja se matka on kestänyt 4 kuukautta, kun he ovat kulkeneet. Mihin aikaan, missä hetkessä ensimmäisen kerran he näkivät tämän ennustetähden?
Ja hän päätti, että hän saa näiltä viisailta Itämaan kuninkailta tietoonsa Kristuksen syntymäpaikan. Kuultuaan hän lähetti heidät Betlehemiin sanoen, menkää tiedustelkaa tarkoin lasta, kun sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisin häntä kumartamaan. Hänellähän oli hirvittävä vaino, harhaisuus valtaistuimensa suojelemiseksi. Ja ajattele, sen vuoksi hän tapatti oman vaimonsa Mestautti. Hän Mestautti vaimonsa äidin eli anoppinsa. Hän Mestautti kaksi omaa poikaansa. Ja myöhemmin, kun hän kuoli 4 vuotta Kristuksen syntymän jälkeen, niin hänen testamentissaan oli, että hänen 3 jälkeläispojalleen, Herodes Antipakselle ja Filippukselle, ja näille on annettava nämä Palestinan alueet jaettuna 3 osaan. Ja niin tehtiin. Ja sen jälkeen tulee sitten tämä Herodes Antipas, hänen yksi vojistansa Juudean kuninkaaksi ja hallitsijaksi. Ja sittenhän me luemme evankeliumista, mitä alkaa tapahtua. Hirvittävät vainot kristittyjä kohtaan. Ja myöhemmin sitten Jeesuksen ristiinnaulitseminen. Tiedustelkaa tarkoin. Kuultuaan kuninkaan sanat, he lähtivät matkalle ja katso tähti, jonka he olivat itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellään, kunnes se tuli sen paikan päälle, jossa lapsi oli ja pysähtyi siihen. Nähdessään tähden he ihastuivat ylen suuresti. He menivät huoneeseen, näkivät lapsen ynnä Marian, hänen äitinsä, lankesivat maahan, kumarsivat häntä, huomaa. He lankesivat maahan pienen lapsen edessä. Heillä oli varmuus siitä, että tässä on Jumalan poika. Tässä on syntynyt Messias, josta profeetat ovat kirjoittaneet. Juutalaiset kirjanoppineet, juutalaiset papistot eivät vieneet, tiedätkö, edes nappia eikä rihman kiertämää Kristukselle, vaan alkoivat vainoamaan häntä. Pakana maailmasta piti lähettää kuninkaita osoittamaan kunnioitusta ja palvontaa Jumalan pojalle. Ja he avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhamia. Kulta ensinnäkin muistutti kuninkaan jumalisuudesta. Suitsuke, joka kertoo hänen elämänsä ja uhrinsa mieluisuudesta Jumalalle. Mirhaa, jota käytettiin balsamointiin, se muistutti Jeesuksen kuolemasta. Jeesus siis oli ja on kuningas. Jerusalemissa syntyi valtava pelko, koska he pelkäsivät Herodesta. Pelko siitä, että jos uusi kuningas on todella syntynyt johonkin, alkaa vainot ja väkivallan aallot. Tämä idumealainen Herodes uskoi, että lapsi on syntynyt. Huomasitko? Hän uskoi. Hän tiesi, että profeetat ovat kirjoittaneet Jumalan ilmoituksen. Sen vuoksi hänelle tuli tämä hirvittävä halu surmauttaa alle 2-vuotiaat
kaikki poikalapset. Nyt ajatellaan, että niitä on ollut paljon siihen aikaan, mutta on huomattava, että Betlehem tähän aikaan oli alle 1000 hengen kaupunki. Mitätön syrjäinen laita-alue Jerusalemin kyljessä. Ja jos tähän tarkkaan ajankohtaan lasketaan, kuinka paljon alle 2-vuotiaita poikalapsia siellä olisi syntynyt, niin historiat kirjoittavat, että noin 20-25 poikalasta kenties olisi silloin siellä murhattu. Jeesus on siis, jos me luemme Raamattua, oli jumaluuden ajattomuudesta. Johanneksen evankeliumihan sanoi alussa, että hän on sana. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä. Jeesus itse sanoi aikalaisilleen, kirjanoppineille ja viisaille laintuntijoille, ennen kuin Abraham syntyi, olen minä ollut. Eli Kristuksen olemus oli olemassa jo ikuisuudesta. Hän on ikuinen olevainen. Hänessä, kolossalaiskirjeen mukaan, asuu jumaluuden koko täyteys. Jännittäviä tapahtumia, kun niihin pysähtyy ja vähän ottaa avuksensa perimätietoa ja historian tutkijoiden tutkimuksia, niin pääsee näissä asioissa vähän syvemmälle. Oletko kuullut, kun sinulta kysytään tai minulta on kysytty monta kertaa, että mistä sen tietää, mikä usko on se oikea usko? Täällä Suomessakin kysytään. Kun täällä on luterilaisia, täällä on helutalaisia ja täällä on adventisteja, täällä on vapaakirkollisia ja täällä on mormoneja, täällä on vaikka minkälaisia jehovalaisia. Mikä usko se on se oikea usko? Onko sinulta kysytty? Minulta on kysytty monta kertaa. Kun Jeesus oli toisen kerran matkalla kohden Jerusalemia, niin hänen mukanansa kulki aina paljon uteliaita ihmisiä kuuntelemassa häntä. Toiset menivät farisealaisten luokse, kirjanoppineiden luokse ja kertoivat, mitä Jeesus oli puhunut tai mitä hän oli tehnyt. Avannut sokean silmät, sanonut, tiedätkö, rammalle, ota se kaislamattosi siitä kääressä rullalle, lähde kävelemään. Yksikään kirjanoppinut, yksikään farisialainen lainoppinut ei pystynyt tällaisia tekoja tekemään. Ei yksikään. Ja he sanoivat, että kyllä me tiedämme, että ei yksikään voi tehdä näitä, ellei se ole Jumalasta. He siis tunnustivat myöskin nämä asiat. Nyt Jeesus oli toisen kerran menossa kohden Jerusalemia, hänen mukanansa paljon uteliaita, on myös niitä, joita hän ruokki, antoi ruokaa, leipää, kulkee suurena ryhmänä kohti Jerusalemin kaupunkia. Hänen tykönsä tulee joku. Täällä sanotaan, tiedätkö Luukkaan evankeliumin luvussa 13, jakeessa 22, joku kysyi häneltä. Ei kerrota, kuka hän oli, oliko hän mies tai nainen, vaan hän tulee Jeesuksen tykö joku henkilö ja kysyy, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Ja uskotko, ystäväni, täällä Tohmajärvellä, että tämä sama kysymys on hiertänyt ihmiskuntaa tämän kysymyksen jälkeen tähän saakka? Onko niitä vähän, jotka pelastuvat?
Tämän kysyjän sisimmässä ja ymmärryksessä alkoi uskonnollinen ristiriitainen ajattelu, ovatko ne nuo synagogauskovaiset ainoastaan oikeassa ja pelastuvat. No, hehän itsessään olivat oikeassa. He sanoivat nenänvarttaan pitkin tällä tavalla, ei Jerusalemista, ei Nasaretista tuolta, mistä tämä Jeesus tulee, ei sieltä voi tulla mitään hyvää. Nämä Jerusalemin oppineet, näin he sanoivat, ei sieltä mitään hyvää voi tulla. Ja sitten he sanoivat Jeesukselle suoraan, emmekö ole oikeassa? Emmekö ole oikeassa, kun sanomme, että sinussa on riivaajia? He näkivät vain Nasaretista tulleen puusepan pojan, jolla oli känsäiset kädet. Hän oli isäpuolensa kanssa tehnyt siellä puutöitä parikymmentä vuotta. Sahan puruja olkapäillä, ja hän tulee, tiedätkö, sinne Jerusalemin temppeliin ja sanoo näille oppineille, jotka tunsivat lain kirjoitukset niin kuin omat taskunsa. Tulee heidän eteensä ja sanoo, kuulkaapas, te synagogan oppineet ja kirjanoppineet, ei kukaan teistä, ei yksikään, pääse Isän Jumalan tykö muulla tavoin kuin minun kauttani. Onhan se aivan käsittämätön. Ja nyt sitten tämä henkilö, joka tulee tämän ryhmän eteen, pysäyttää Jeesuksen, sanoo, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Minäkin silloin nuorena miehenä, tiedätkö, luulin, että ainoastaan nuo liperikaulukset tuolla hienoissa, kuule, kristallilampujen loisteessa olevat piismat ja papit ja lukkarit, ne on ainoastaan taivaskelpoisia. Minä olen niin huono. Minä olen niin paha. Minulla ei ole oikeuttakaan pelastua. Nämä synagogauskovaiset eivät ymmärtäneet, että Jeesus tuli syntisiä pelastamaan. Halleluja! Ja hän löysi Kyöstin. Hän löysi Kyöstin vuonna 1979, syyskuun pimeänä yönä, sateisena yön hetkinä, vanhan miehen hahmossa, vanhan kumaraisen miehen Puteron Topi nimisen miehen hahmossa, kulkee Jeesuksen lähettiläs ja sanoo, kuule suomalainen, Jeesus voi tehdä vallankumouksen sinun elämässäsi. Jumalan taivas, Jumalan maa, siinä kohtaavat toisensa pimeän yön hetkinä. Ja ei minua kukaan ollut opettanut rukoilemaan. En minä tiennyt hurskaudesta enkä hartaudesta yhtään mitään. En minä tiennyt, miten pyhä ihminen kävelee. Mutta tämän miehen kohtaaminen muutti minun elämäni. Lentolehtinen, jonka hän antoi Kyöstille pimeän yön hetkinä, oli painettuna Jumalan sanaa. Ja olen aina sanonut, että muistakaa hyvät ystävät, tämä Raamattu, Biblia, pyhä kirja, ei ole ainoastaan vain painomustetta ja paperia, vaan tämä on elävän Jumalan elävää sanaa. Ja tämä kun kohtaa sinun pimeän mielesi ja sydämesi, niin se sytyttää sinne valon ja valkeuden. Se poistaa sinun elämästäsi pimeyden. Se puhdistaa sinun mielesi ja sinun kielesi. Ei kukaan opettanut minua rukoilemaan, mutta minä löydän itseni sen puiston penkin vierellä polvillaan. Ja sanoin, Jeesus, tässä minä olen. Ilmesty minun kohdallani, että minä kurja voisin saada pelastua. Ja siinä hetkessä minä koin, kuinka väkevä voima menee minun lävitseni.
Se oli kuin sähkövirta. Ja kun nousin siitä puiston penkiltä ylös, minä tiesin täällä sisimmässäni, minä tiesin, minä olen löytänyt pelastuksen. Ja kun menin Tukholman Philadelphia kirkkoon, Döbbeskata 48, niin Jumala johdatti siellä sitten Rahnaston Ramia, josta tuli myöhemmin minun hyvä rakas työtoverini, johdatti saarnassaan, hän sanoi, että sinä, joka olet sen elämäsi karhun kierroksen kiertänyt, niin tänä iltana kahleet kilisevät lattialle ja pääset vapautettuna eteenpäin. Ja siitä on nyt 39 vuotta. Herra on kurjastaan pitänyt huolen. Minua joskus aina säikähdyttää, kun ihmiset sanovat, monta kertaa, kun olen tuossa matkoillani kulkenut, niin joku sanoo, oi kato Kyösti, et ole kuule muuttunut yhtään. Minä oikein säikähdän kuule ja sanon, että saat sitä samaa Jumalakin valittaa. Meidän täytyy muuttua. Raamattu kertoo, me muutumme hänen kuvansa kaltaisuuteen. Hän muuttaa meitä. Ja hänellä on se tahto ja halu muuttaa meitä. Rukoilemme yhdessä. Taivaallinen Isä, sinä olet armossasi antanut tämän viimeisen sunnuntaipäivän meille. Ja olemme käyneet tässä muistelemaan, kuinka joulun aika alkaa päättyä. Ja Herra, me tiedämme, että nämä Itämaan kuninkaat, viisaat miehet, veivät sanonan sinusta itäisille maille. Ja Herra, me kiitämme siitä, että tämä sinun ihmeellinen sanomasi on saavuttanut myöskin tämän Peräpohjolan, tämän kotimaamme Suomen. Ja Herra, olemme täällä Tohmajärvellä saaneet ihmetellä, katsella sinun kirkkauttasi. Sitä kirkkautta, joka on ainokaisella pojalla isältä annettuna. Herra, kiitos siitä, että sinä tulit vapaaehtoisesti tähän maailmaan. Kannoit meidän ihmiskunnan syntivelan, ostit meidät omaksesi. Ja Herra, onko niitä vähän vai onko niitä paljon, jotka pelastuvat, se on sinun tiedossasi. Mutta Herra, me yksilöinä ja seurakuntana rukoilemme ja toimimme sillä tavoin, että täälläkin sielut pelastuisivat. Ja löytäisivät elämän ja pääsisivät elämän leipään osalliseksi. Jätämme itsemme, jätämme toinen toisemme, Herra sinun armahtaviin käsiisi, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.